Ollaan täällä nyt menossa ihan tonne huipulle Sveitsin upeissa Zermatin maisemissa katsomaan Matterhornia ja vähän muitakin maisemia. Aika mahtavaa. Haikkailtiin aika pitkä matkakin, mutta sitten päätettiin hypätä loppumatkaksi vähän junan kyytiin. Fiilistelee näitä maisemia vielä vähän erilaisia. Tänään treenataan Alpeilla ja vuorossa on pakaroiden tehotreeniliike. Kyllä, alppijumppa. Ja nyt kaikki jumppakaverit mukaan meidän kanssa jumppaamaan. Lähdetään tekemään silleen, että otetaan ihan pikkasen tilaa itselle ja lähdetään astua tonne askel ensin vasemmalle. Askel sen jälkeen oikealle. Ja kun tullaan tähän keskelle, niin hypätään ilmaan. Oikein iso hyppy tonne korkealle. Kyllä. Tää oli meidän liikesarja ja tätä on hyvä tehdä semmonen 10 kappaletta vai mitä? Jes, ja 5 sarjaa. Sieltä tulee hyvin lämmin. Lämmin ja saa liikkua ulkona. Nyt tekemään, muuten tulee ihan vähän vilu täällä. Se on totta. Lähdetään tekemään. Askelta sivulle. Kyllä. Tässä liikkeessä tulee todella hyvin pakarat treenattua. Tuo pitkä askel tonne sivulle tehostaa pakaroiden työskentelyä. Kyllä. Ja lämmin mukavasti täällä ulkona. Se on totta. Vielä viimeinen toisto. Tää oli siis alppijumppa. Kyllä. Kaikki vaan nyt mukaan alppijumppaa. 5 kierrosta ja 10 toistoa, niin siinä pääsee loistavaa alppikuntoon. Niin miksei nämä pakaratkin ihan kiva olla hyvässä kunnossa. Joo, ei muuta kuin ulos, ylös, happihyppelille, treenaamaan. Täällä on loistava sää. Kyllä. Raitista ilmaa ja hyvää jumppa seuraa. Niinpä. Kaikki jumppaa meidän kanssa. Se on totta. Nyt on hengitetty tätä upeaa alppi-ilmaa. Akut ladattu, sillä virtaa täynnä. Nyt vaan kämpille nauttimaan illasta ja huomenna taas liike.